Olen lähdössä 21. päivä helmikuuta 8 viikoksi Ugandaan julistamaan evankeliumia maailman parhaasta muuttavasta voimasta tälle maailman toiseksi nuorimmalle väestölle. Mukaani lähtee pastorini Roberto Brandao sekä rakas vaimoni Eira Talia. Me lähdemme yhdessä julistamaan evankeliumia sinne Kongon rajalle suurtapahtumaan, johon odotetaan 20 000 ylöspäin ihmisiä. Me tarvitsemme varoja tähän missioon, koska tavoitamme myös 5000 yliopisto-opiskelijaa tällaisessa yliopisto-opiskelijoille suunnatussa yössä sekä menemme Ugandan suurimpaan vankilaan, jossa odotetaan yhteensä noin 7-8 tuhannen vangin sekä mies- että naisvangin tavoittamista evankeliumin sanomalla. Sen lisäksi käymme orpokodeissa. Sen lisäksi julistamme kaduilla evankeliumia, mutta suurin tarve on täällä Crusadeilla, joka maksaa merkittävästi. Mission budjetti on 15 000 euroa, jotta saavutetaan kaikki nuo 30 000 ihmistä evankeliumilla. Me tarvitsemme näitä varoja, erityisesti tuota suurtapahtumaa varten, 2 päivän suurtapahtumaa varten siellä Aruassa. Tähän mennessä olemme saaneet kasaan jo 6 265 euroa, joka oli siis eilisen päivän saldo, eli 29. päivä tammikuuta sunnuntaina. Me kiitämme kaikkia lahjoittajia, jotka olette olleet mukana. 42% budjetista on nyt kasassa. Joten pyydän ja vetoan sinua, joka näet tämän viestin ja rakastat evankeliumin leviämistä Afrikassa. Nyt on tehokas tapa tukea tätä missiota. Harvest Church Vantaa on se kohde ja 5 numero näkyy tuossa alhaalla, johon voit laittaa oman lahjasi. Jo 1 eurolla saavutat 2 ugandalaista evankeliumille. Anna se raha, mitä sinä voit antaa Ugandan evankelioimiseksi, erityisesti siellä Kongon rajalla ja sitten tuolla vankiloissa. Vangit kääntyvät suurin joukoin Jeesuksen puoleen. Viimeisimmällä matkalla näimme Ugandan toiseksi suurimmassa vankilassa, kuinka 3000 miesvangista 1000 teki uskon ratkaisunsa ja antoi elämänsä Jeesukselle. Viimeisen Ugandan matkan aikana näimme kaiken kaikkiaan yli 3000 ihmisen antavan elämänsä Jeesukselle. Joten nämä matkat ovat tehokkaita ja me teemme ne yhteistyössä paikallisten kristillisten seurakuntien kanssa, jotka jäävät pitämään huolta uskoon tulleista. Joten haastan sinua, tule mukaan rukoilemaan ja anna varoistasi, jotta voimme välittää evankeliumia. Anna se, mitä Jumala kehottaa sinua tällä hetkellä antamaan. Siunaan sinua ja läheisiäsi Jeesuksen suloisessa nimessä.